Länsi- ja Sisä-Suomen aluehallintovirasto. Niin päivää. Teiltä Avistako saa niitä ympäristölupia? Kyllä. Entäs alkoholilupia, onko nekin teillä? Kyllä. Jos haluaisit perustaa hoivapalveluyrityksen, onko nekin teillä? Kyllä. Lisäksi kiinteistö- ja vuokravälitystoiminnan luvat, erilaiset eläinsuojelulain mukaiset luvat muun muassa sirkuksiin ja eläintarhoihin, kaikkiaan liki 30 erilaista lupaa. Ahaa, no jos mä kysyn näin päin, mitä lupia teiltä ei saa? Pysäköintilupaa. Syystä voidaan sanoa, että aluehallintovirastot ovat paljon vartijoina, pienen ihmisen ja eläintenkin asialla. Aluehallintoviraston toiminta-ajatuksena on olla yhdenmukaisen oikeusturvan, hyvinvoinnin ja turvallisuuden toteuttaja ja edistäjä. Aluehallintovirastoja on Suomessa 6. Länsi- ja Sisä-Suomen alue on näistä toiseksi suurin Etelä-Suomen jälkeen. Virastojen sisällä tehtäväkenttä on jaettu 5 vastuualueeseen. Vastuualueita ovat peruspalvelut, oikeusturva ja luvat, pelastustoimi ja varautuminen, poliisi, työsuojelu ja ympäristöluvat. Siis mitä vastuita? Mikä se oli se ensimmäinen, se perusoikeus jotain? Peruspalvelut, oikeusturva ja luvat vastuualue on vastuualueista suurin ja monimuotoisin. Tämähän on tämmöinen nuorten suosima 4 yökerho. Tämmöiset paikat pyritään tarkistamaan vähintään kerran vuodessa. Selvä. Ja noin oleva. Kiitos. Hei hei. Hei. Alkoholitarkastaja, hyvää iltaa. Kuka teillä on vastaavana hoitajana täällä tänään? Minä olen. Onko sulla hetki aikaa? Kyllä. Alkoholijuomien anniskelu- ja vähittäismyyntilupien ja valvonnan lisäksi vastuualue valvoo ja ohjaa myös eläinlääkintähuoltoa ja elintarviketurvallisuutta. 1,2 miljoonan asukkaan alueemme on laaja ja kulttuurit erilaiset. Pohjalaismaakunnat, Keski-Suomi ja Pirkanmaa ovat kaikki meidän työkenttämme. Laajasta alueesta ja kulttuurien kirjavuudesta huolimatta me pyrimme toiminnassamme alueelliseen yhdenvertaisuuteen. God morgon! God morgon! Så kan ni bara först sätta lite prickar. Tänker att dit ända ska ha tänkt. Yhdenvertaisuutta on, että kansalaiset saavat palvelut ja koulutusmahdollisuudet omalla äidinkielellään. Ruotsinkielisen opetustoimen osalta virastomme vastaa palveluista valtakunnallisesti. Myös opetushenkilöstön täydennyskoulutusta järjestämme både och. Yhdenvertaisuudella tarkoitamme myös, että alueemme asukkaat pienistä suuriin saavat riittävät neuvola- ja terveydenhuoltopalvelut sekä arvokkaan vanhuuden. Olen Riitta Heinonen aluehallintovirastolta Tampereelta. Sosiaalihuollon tarkastaja. Niin. Ja käyn näissä hoitokodeissa ja nyt olemme Jalmarin kodossa täällä Kangasalla. Te tarvitsette apuvälineitä, kun teillä tuo näön En minä muuta takia. apuvälineitä tarvitte kuin hyvää kättä. Selvä. Riittääkö niitä käsiä aamusta iltaan opastamaan? On niitä täällä riittänyt. Hyvä. Aluehallintovirastot ovat selkeästi asiantuntijavirastoja. Tarkastajamme liikkuvat usein samoilla kentillä eri näkövinkkelistä vain. Työsuojelun tavoitteena on kansalaisten terveyden ja työkyvyn edistäminen sekä lisätä työelämän vetovoimaa. Tarkastajamme kutsutaan paikalle, kun on tapahtunut vakava työtapaturma tai selvittämään ammattitautien ja työperäisten sairauksien syitä. Ennaltaehkäisevä toiminta ja ohjaus ovat kuitenkin työsuojelun järeimmät aseet. Pelastustoimi ja varautuminen puolestaan vastaa turvallisuustyön yhteensovittamisesta alueellaan eri viranomaisten kesken sekä poikkeusoloihin varautumisen järjestelyistä.
Aluehallintovirasto valvoo viranomaisyhteistyötä ja pitää yllä tilannekuvaa poikkeusoloissa. Aluehallintovirastot järjestävätkin yhdessä Puolustusvoimien kanssa vuosittain alueellisia maanpuolustuskursseja varautumisasioiden päivittämiseen. Avainsana on sisäinen turvallisuus. Ylijohtaja, arvoisat kurssilaiset, hyvää huomenta. Sisäisen turvallisuuden merkitys kansalaisen näkökulmasta kasvaa koko ajan. Kansalaiset odottavat ja edellyttävät, että viranomaiset ovat valmistautuneet erilaisiin häiriötilanteisiin ja poikkeusoloihin, kuten luonnonkatastrofit, pandemiat ja suuronnettomuudet. Myös syrjäytymisen ehkäisy on osa sisäistä turvallisuustyötä. Mutta miten se teidän asia? Ympäristölupaako se koski? Kyllä. Ympäristölupavastuualueen osaajat luvittavat vesi- ja ympäristönsuojelulain mukaisia asioita useita satoja vuodessa. Ympäristölupavastuualue käsittelee myös vesien pilaantumista koskevia korvausasioita. Helpommin löydät vireillä olevat lupa-asiat ja päätökset sekä hakuohjeet nettisivuiltamme. Sivulta löydät myös asiantuntijoidemme yhteystiedot. Kannattaa soittaa ja keskustella, jotta hakemuksessa on kaikki tarvittavat liitteet ja tiedot kerralla oikein. Näin hakemuksesi käsittely ei viivästy turhaan. Ja tietysti meille voi tulla myös käymään. Länsi- ja Sisä-Suomen aluehallintoviraston päätoimipaikka on Vaasan Palosaarella. Lisäksi meillä on toimipaikat myös Tampereella Uimalankadulla ja Jyväskylässä Tourulassa. Tervetuloa, me avitamme.